Onhan he tullut asumia, että olisi ollut tuo. Kato, ne on siihen yläpuolelle. Sivu. Että se menee vasemmalle sivuun, kun mä ammuin 2 rätkää kummallakin. Kyllä, mutta näkyy hanhessa reikä. Henki olisi lähtenyt. Jäi henkiin katoa vasemmalle. Kato, alkaa näkyy reikin. Aika harvassa. Katoppa tuota meikän kuviota, helvetti! Kato mikä kuvio tuossa. Ei, siellä on. Ei, mulla on pienempiä hauja. Ai isompia? Aika hyvä se nipussa. Oh, helvetti. Me ammuin puoli suppaa. Kato missä on sellaisena nipussa haulekkaan. Syltylä. Sylinterillä. Sylinterilläkö se ammui? No katoppa, me ammuin puoli suppaa, niin ottaa sulla on jäänyt. On tässä sekin aika helvetistä. Mulla on puoli suppaa mulla. Sulla on kyllä riittäkyykkä, ei se voi sylinteriä. No kun se ei saa olla, katokko. Onko? Täys suppe. Kyllä se on varma. Yhdellä kololla. Missä se tuli kolo? No siinä on nämä selkät nämä hahlet. Mulla on tossa noiden kolojen väliin semmonen yksi viiva. Täyssuppeassa ei ole mitään. Täyssuppeassa mulla on yksi viiva. On tuo sylinteri, kun ei ole mitään viiva. Mutta ei se noin paksulla seinämällä. Katoppa, mulla on täyssuppea paikallaan. Siinä on yksi viiva siinä tossa välissä. Isotin tästä, se on keskelle. Keskelle tästä. Voiko olla mukaan, että sylinterillä pelaa noin? Voihan se olla mahdollista. Täällä on, kato täällä näin. Se on niinkö puonu vähän.